the first 7 seconds. 7 seconds to know if you love it or you hate it. 7 seconds of impulse, of prejudice. 7 freaking irrational seconds. I don't want to try to convince you. 7 seconds is enough. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cupra Formentor e-hybrid. Kohti naisten finaalia ja ensimmäisenä meille saapuu haastatteluun Ella Sillanpää ja Saana Saarteinen. Moro moro! Teillä oli viikko sitten tiukka matsi Minettiä ja Fernandez Gonzálezia vastaan Summer Gamesissa. Ella, millainen tämä ottelu? Kuvaile vähän viikkoista tapahtunut. Joo, meillä oli silloin vähän huono alku. Ja sitten päästiin peliin mukaan vasta siinä toisessa erässä jotenkin. Ja sitten saatiin käännettyä siitä sit voitto kotiin. Niin koitetaan tänään sitten vähän panostaa tuohon alkuun enemmän, että siitä keskitytään, että saadaan hyvä alku. No niin, kohta nähdään millainen alku tulee. Saana, osaatko antaa yhtään katsojille vinkkejä, mitä teidän pelissä kannattaa tänään seurata? En paljasta mitään, mutta koitetaan pelaa omaa peliä, että jos siitä sitten jotain saa irti, niin hyvä. Se nähdään kohta, hei, ei muuta kuin menkää valmistautumaan, niin mahdollisesti vielä sitten finaalin jälkeen. Tsemppi! Siellä oli kans tuttu oma pelistrategiana tää. Joo, se on aina. Mä ajattelin, että sieltä tulisi jotain muuta, mutta se on aina oma peli ja se on kyllä. Pitää sanoa Saanalle ja Ellalle, että ensi kerralla jotain muuta vastauksia odotetaan. Ensi kerralla ei hyväksytä, sanotaan, että pitää kertoa jotain muuta. Joo, meidän pitää ottaa vähän tiukempi linja. Niin pitää, ehdottomasti. Martina, Karla, kaikki hyvin? Kaikki hyvin. Martina, tiukka matsi tosiaan viikko sitten Ellaa ja Saanaa Sillanpää Saarteista vastaan. Osaatko sanoa yhtään teidän taktiikasta tulevaa ottelua, että miten te lähdette pelaamaan tätä matsia? No tuntuu, että silloin saatiin, kun eka erä voitettiin ja toinenkin oli lähellä, että saatiin pidettyä verkkoa, niin kyllä me siellä ollaan vahvoilla, että toivotaan, että tai koitetaan päästä paljon sinne verkolle, tehdään hyvin töitä takaa, mutta sieltä ei tarvitse ratkoa pisteitä, vaan päästään sinne verkolle, tehdään sieltä ne pisteet ja mä luulen, että sillä me pärjätään. Luvassa on varmasti mahtava ottelu, ei muuta kuin menkään valmistautu. Good luck for the match. Kiitos. Kiitos. Näin, eli Sillanpää Saarteinen. Vahva alku, omaa peliä. Ja Minetiltä tuli ehkä hieman taktisempaa analyysiä sitten, että koitetaan saada verkkoon haltuun ja sieltä tehdä sitten pisteet rauhassa. Hieno matsi tulossa, että itse mä ehkä näen silleen, että Minetti, González on ehkä hieman tietyllä tapaa arvaamattomampia pelaajia. Sieltä voi tulla vähän erikoisempia ratkaisuja, Padel Tamperetta ja Padel Sotoa edustavat. Kun taas sitten Sillanpää Saarteinen on pitkään jo hallinnut suomalaisia padelkenttiä. Ehkä enemmän tietää, mitä sieltä tulee. Et he on tosi varmoja, lyövät hyvää peruslyöntiä. Ella lyö erittäin hyvää, Sillanpää B-ruudus lyö erittäin hyvää viboraa sekä B-ruutuun että A-ruutuun. Mutta heidän vahvuus on se, niin kuin Instagram-tili kertoo, no mistakes. Eli he on usein harvemmin näkee, että heillä on niin kuin tosi huono hetki, ainakaan että se kestäisi pidempään. Kyllä. Ja padelvesti edustavat. Joo, ihan mielenkiintoista nähdä, että miten sitten toi Fernandez tähän peliin sopeutuu. Tuntuu, että siinä toiseen semifinaaliin löytyi pieni strategia ja siinä pelissä antoi kyllä tosi paljon se iskulyönnin soida. Ja mä luulen, että hän pystyy sopeutumaan aika hyvinkin erilaisiin tilanteisiin ja varmaan sen mukaan, että mikä sitten toimii. Mut se on joo, just... ja saa nähdä, jatkaako saman linjalle, että lähtevät rohkeasti hakemaan myös Fernandez González iskulyöntejä, tietysti erilaiset pelaajat vastassa, ja sit se nähdään, että pystyykö Sillanpää Saarteinen siihen vastaan. Varmasti lähtee koittaa. Sitten näkee sitä vähän, että kumpi liikkuu eteenpäin smässiä puolustamaan. Kyllä meillä aika paljon vaan tamperelaisia täällä pyörii, hei. Joo. Ei auta. Näin niin kuin helsinkiläisenä, niin kyllä täällä tehdään hyvää duunia lajin eteen. Olosuhteet on upeat. Jälleen kerran kiitos Padel Tampere, Linnakallion upea padelkeskus. Turnausjärjestelyt mennyt kaikin puoli hienosti. Tää on hyvä valmennusta. Tietysti teidän ammattilaistiimi on tärkeässä roolissa.
Tampere on kova padel kaupunki ja nyt sitten tietysti World Padel Tour parin viikon päästä kaikki sinne paikalle kannustaa. Joo. Suomalaisia, joista myös tässä ottelussa nähdään kolme pelaajaa, ainakin ketkä pelaa World Padel Tourin pääsarjassa. Eli Ella Sillanpää, Saana Saarteinen on saanut villin kortin pääsarjaa ja Martina Minetti myös, ja Minetin parista ei ole vielä tietoa. Joo, siellä on suomalaisväri sit pääsarjassa jo silloin keskiviikkoon 38. Ja ehdottomasti kannattaa tulla paikalle jo silloin, kun siellä on karsinnat. Et karsinnat, siellä on semmoista padelia, mitä Suomesta ei myöskään ole ikinä nähty. Eli karsinoissakin on aivan huipputaso. Ja sinne on lippui vielä jälleen varmasti sinne karsintaan. Ja sitten mitä lähemmäs mennään viikonloppuun, niin sitä vähemmän lippui sieltä löytyy. Ja nyt kannattaa poimia omat liput sieltä tosi nopsaa. Ootko Joni ollut katsomassa usein World Padel Touria livenä? Joo, muutamia kertoja, ja se on kyllä ollut joka kerta semmoinen oikein kutkuttava elämys. Ja nyt varmasti sama, mutta vähän erilaisella spessulatauksella, kun ollaan täällä Suomessa. Ja meillä on ensimmäinen padeliin varten rakennettu halli. Katsomot vetää vähän alta 3000 ihmistä, ja mä voisin kuvitella, että me saadaan sinne aika kiva meininki päälle. Kyllä, samaa mieltä. Itse on ollut kerran kanssa katsomassa Marbellassa World Padel Touria, ja kyllä se vaan on uskomattoman hieno nähdä, missä temmossa ne pystyy tekemään rauhallisesti hienoja asioita. Kyllä. Kyllä se peli suosittelee jokaiselle, joka vähänkin on innostunut padelista, tulla katsoa sen, että miten maailman parhaat miehet ja naiset pelaa. Ja ihan varmasti pelaajat vertailee tunnelmaa. Joo. Myöskin. Ja kannustan, ja toivottavasti me luodaan suomalaiset semmoinen tunnelma sinne Padelvan areenalle, että pelaajat muistelee jälkeenpäin, että olipa hienoa pelaa Suomessa. Niin, mun mielestä me voitaisiin päihittää toi meidän naapuri isoveli Ruotsi. Ehdottomasti. Se olisi nyt semmoinen vähimmäis, mitä voitaisiin ainakin antaa se effortti siihen, että pelaajat siellä sitten. Ja mun mielestä, jos joku olisi hienoa, niin tehtäisiin tämmöinen pieni kampanja, että jokainen toisi jonkun ihmisen, ketä ei pelaa padelia, mutta muuten syttyy urheilulle. Kyllä. Niin se olisi tosi kiva. Mulla on semmosia tuttuja kavereita, ketkä on tullut katsoa kisoja ja Finnish Padel Tourin eventtejä. Ja vähän niinku yllättynytkin siitä, kuin nopsa peli tää on ja miten paljon tässä tapahtuu. Ja erityisesti just se, että miten viihdyttävää se on. Kyllä. Niin, Finnish Padel Tour, mutta sitten on vielä next level on sitten World Padel Touria. Vielä tämmönen avoin tonni osakilpailu, eli tarkoittaa sitä, että sinne tulee ihan kaikki maailman parhaat. Kyllä. Takaisin tähän otteluun, eli naisten finaali alkamassa, Cupra Finnish Padel Tour numero 4. Edellisen Cupra Finnish Padel Tour osakilpailun Kuopiossa voitti Martina Minetti ja Jessica Bryys, jotka voitti silloin Ella Sillanpää, Saana Saarteisen. Ja tosiaan viime viikolla Summer Games -tapahtumassa Saarteinen Sillanpää voitti Minetti Fernandes Gonzalesin erin 2-1. Silloin Minetti sanoi tuossa välierän jälkeen, että oli 2 ottelupalloa myöskin, että jäi kyllä hampaankoloon. Niin siellä on varmasti, eiköhän me tässäkin nähdä tunnetta. Ihan varmasti. Minä kysyisin sulta, että Mikko, että voidaan me odottaa tästä ottelusta jotain muuta kuin tiukkaa? Ei voida odottaa. Kyllä tässä tosi tiukka matsi tulee. Ja tässä on vähän myös tämmöinen nuoruus vastaan kokemus. Koska kyllähän he on, oliko 20, mitä oli, about 30-vuotiaita Sillanpää Saarteinen, ja Minettikin on, en nyt muista ulkoa, mutta siis 21. 21 ja mitäs Karla sitten, 16. 16, että Karla varmasti on niitä, mitä Suomessa ei niin paljon vielä ole, mutta on tulossa. Semmoisia, kelle ei ole vahvaa tennistaustaa, vaan on nimenomaan aloittanut ihan pienenä jo padelin pelaamisen. Niitä on Suomessa myös tulossa. Joo, ja täällä just Liinakalli, just eilen nähtiin paljon. Oli kiva nähdä junnuja täällä kentällä, ja nähtiin upeita suorituksia, ja varmaan elää tää A-sarja ja B-sarjan kärki. Sitten se on tosi kiva, että sit meillä on junioreille semmoinen polku, että sieltä lähdetään D-sarjaa ja vähän sarjapadelle, ja sitten käydään C-sarjaa ja pikkuhiljaa B-sarjaa. Kyllä. Ja pikkuhiljaa kohti sitä A-sarjaa ja Finnish Padel Touria. Se on vähän hauskaa, että meillä on tämmönen Se on polku. Juuri näin. Se on juuri näin. Juniori toimintaa entistä enemmän koko ajan padelissa on, seurat, klubit järjestää. Suosittelemme perheitä kokeilemaan. Voi jäädä koukkuun, niin kuin meille on käynyt molemmille. Joo,
On se jännä, miten tämä laji on vienyt mukanaan ja tässä on kaikki semmoiset ennakkoasetukset tai ajatukset, en mä olisi ikinä ajatellut, että itse täällä vaikka heiluisi täällä jossain kamera edes sun kanssa juontamassa tämmöistä isoa padel-tapahtumaa. Samaa mieltä silloin, kun mä aloitin 2017 niin kuin kerran viikossa pelaamaan ja silloin en kyllä ajatellut ikinä, että no, en varmasti kisaa. Se oli yksi, että en varmaan tämmöisessä kisaamaan ja en kiinnostu niin lajista, mutta täällä sitä ollaan niiloilemassa sun kanssa, että hieno homma. Ja se oli muuten hieno siinä, kun Sjöwall sai sen, Max Sjöwall sai tosiaan miesten puolella wild card, eli villi kortti paikan sieltä pääsarjassa, ja oli haastattelu Finland Padel Openin Instagramissa, ja kertoi just siitä, että kun joskus aloitti kauan aikaa sitten, niin ei olisi niinku ikin voinut kuvitella, että toivottavasti lähes 3000 pääsee yleisöön edes pääsee pelaamaan matsiin, niin kyllä se aikamoinen tarina on Sjöwallille, mutta myös suomalaiselle padelille, että ollaan ylpeät yhdessä tästä lajista. Kyllä, ja just mitä tuossa me Mikon kanssa ruokatauolla vähän ihmeteltiin ja just mietittiin sitä, kun meillä on lupavia junioreja ja niitä tulee ympäri Suomeen. Meillä on laadukasta juniorityötä. Et tässä jokainen vähän vuoroillaan rimpuilee. Kyllä. Vääjäämätöntä. Kyllä. Jokainen vuorollaan tulee kokea tappio junioreille ja nyt kyllä. Se on ihan ajan kysymys vaan, että koitetaan nyt hetki vielä rimpuilla. Koitetaan hetki rimpuilla tässä, joo. Meillä on erittäin hyvä tulospalvelu näihin korvanappeihin, eli naisten pronssiottelussa Sillanpää Hietaniemi on voittanut Marsa Laukkoskin Minna Torkin luvuin 6-2-6-4. Onneksi olkoon Annika Sillanpää ja Ninni Hietaniemi. Tästä erätauolle viimeistään tai muille puolen vaihdoille tekemistä, eli padel.fi-sovellus kannattaa ehdottomasti ladata. Sieltä löytyy kaikki, mitä tapahtuu. On kisoja, kaikkea mahdollista. Suosittelen. Ja sitten pelikäynti. Wilsonin palloilla tietysti. Siinä lähti heti Sillanpää oman lobin perään. Saa nähdä, että onko vai lähtikö. Joo, jos kyllä. Sanoin, joo. Mä luulen, että tulee varmasti. Siinä hakee aggressiivisesti Gonzales väliinmenoa. Hieno lyönti Minetiltä. Rohkeasti lähtee lyömään syvälle smässiä ja sillä piste. Saarteen ei aivan kerkeä. Pahas tulee tonne alas se pallo. Joo, ensimmäisen puolustaa eteen tosi hyvin ja pääsi vasta hyökkäämäänkin siitä. No ja sanoisin, että tässä on kyllä heti sähkö on ilmassa. Sieltä löytyy myös aika hyvää kahden käden rystyä. All right. Ja sieltä niin! Carla Fernandez Gonzalez ja pikku tuuletus perää. Joo, tässä on sähköä heti ja mun mielestä oli hauska, miten kentän nuori 16-vuotias pelaaja siinä edellisessä pisteessä huutaa Martina, että dale, että anna mennä, tiedätkö, että ohjeet tulee sieltä 16-vuotiaalta, niin se on mun mielestä ihan hyvä. Kyllä. Tosiaan Carla Fernandez Gonzalez on pelannut enemmän B-ruutua kuin tänään A-ruudussa, joka näköjään luonnistuu ihan hyvin myöskin. Loistava puolustus Minetiltä. Sartenne on hyvin haistaa tämän seuraavan tässä ja nyt pääsee lyömään aika tuommoisen hyökkäävän lyönnin. Kyllä. Siinä hyvin Minetti seuraa pallo. 40-15. Hienosti pelattu Gonzales Minetiltä. Vahva. Ei nyt ihan statementti ehkä vielä, mutta vahva alku. Mä en ole ihan varma, mikä se määritelmä sillä tarkalleen on, mutta se on semmoinen niinku henkinen. Sä määrittelit, että nyt oli statementti. Kyllä. No kyllä mä tuon laittaisin. Siis olihan se oli nyt statementti. Joo, okay. Joo. Täällä ollaan ja nyt mennään. Tää on ollut 1-0 ja nyt me murretaan teidän syötä. Se on myös semmoinen, että silloin kun on
vaikka mahdollisuus tappaa pisteen, sen voisi tehdä silleen hiljaa, niin sen tekee silti täysin. Se on statement. Esimerkiksi napauttaa pallon yli. Joo, siis rystynepu, niin se, jos sen napauttaa 4 metriä aidan yli, niin sehän nyt on väistämä. Se on aina semmoinen tuota. Kyllä. Semmoinen pieni no-lookki vielä siihen. Mä en keksi mitään suomenkielistä sanaa tuohon. Se on nyt statement. Sopitaan niin vähän englantia joukkoon. 0-1 syöttämään Saana Saarteinen, Padel West. Mikä palautus. Ei pelaa aruutua, mutta pystyy kuitenkin laittaa tollasi. Joo, ihan. Olipa hieno. Fiksu idea. Lähti heti rohkeasta, tai lähti heti hyökkäämään tosta lyömään hiljaisempaa lyöntiä. Hieman karkaa pitkäksi siinä Saarteiselta, hyvää hyökkäämistä. Saarteinen sillanpää kaksikko, ne ehkä, jos miettii vaikka miten Minetti Fernandes viimeistelee noita pisteitä, niin musta tuntuu, että useimmiten Saarteinen sillanpää valitseekin tämmöisen, että lyökin tosi matalan tommosen vibora-tyylisen. Vähemmän tulee semmosia, ihan semmosia perusiskulyöntejä, että haetaan se omalla puolella. Kyllä. Musta tuntuu, että niitä tulee paljon enemmän heidän pelisiä. Mä mietin sitä lähinnä, että minkälaista on tuon Karlan sopeutuisi sitten semmoiseen, koska mun mielestä sitä, se ehkä yksi semmoinen tekijä, mikä vähän erottaa sen jostain vaikka KV-padelpelaajista. Näin, sieltä peli yhteen. Vakuuttava syöttövuoro. Vakuuttava syöttövuoro ja rohkeita peliä Saarteinen sillan päältä. 1-1. Hyvin liikkuu siellä Gonzales eteenpäin, haistaa ton tilanteen ja pääsee sijoittaa pallon sillanpään jalkoihin. 15-0. Sähäkkä. On sähäkkä ja hienosti, tos kun pallo nousee ja slopi jää vajaaksi, niin Gonzales liikkuu vielä jalat sinne alle. Ei jää oottamaan sitä ja pääsee naulaamaan. 30-0. Loistava lyönti Minetiltä. Vahva, voimakas palautus. Oi. Oho. Se oli ehkä sitä statementtiä. Olipa hieno kämmen stoppari. Joo, aika pehmeän näköinen ja hyvällä itseluottamuksella vetää, että muuten toi herkästi sit levii ihan täysin sinne sivuverkkoon. Mun mielestä molemmat joukkueet on ollut hyviä hyökkäyssuunnan pelissä ja ei ole antanut verkkoa hirveän herkästi. Et aika pitkään on pystynyt niinku säilyttämään sen edun, mikä siitä syötöstä tulee. Kyllä. 1-2, ei breikkejä. Gonzales aktiivisella pelipää selvästi, koska tuossakin oli aika lähellä ehkä, että Minettikin olisi voinut ottaa sen, mutta hän halusi puheella tuli ja halusi ottaa pallon. Tällä kertaa lobi pitkäksi. Kakkossyöttö. No, tätä nähtiin. Kyllä se liipasin sormi on herkällä nytkin. Joo, ja siis hyvällä volleilla niin kuin rakentaa noita paikkoja, että mistä tulee. Ja kyllä mun mielestä jalkatyö on sit tosi sähäkkä, että pystyy myös sivuttaissuunnassa liikkuun nopsaa, että sitten myös kerkee sinne pallon alle.
Että siinä, missä joku pelaaja ehkä joutuisi lyömään volleen, niin hän onkin lyömässä siellä iskua. Kyllä. Joo, liikkuu hyvin pallo ollessa ilmassa. Joo, ja hirveän pitkästä pelaajasta ei ole kyse. Että sitten pitääkin sitten kompensoida, tiedätkö, niin nopeille aloille. Oi, oi, siinä oli hieman kommunikaatiohaaste Minetti Gonzalesilla. Ja siinä sitten Karla lopulta päätti, lähti vielä palloa, mutta meni pitkäksi, tuli liian kiire. 30-15. Se oli jo toinen tohon gameen. Loistava puhe Gonzalesilta. Auttoi Minettiin sille, että ties, että sillanpää tulee vastaan ja hieno lyönti jalkoihin. Tasan 30. Huikea bahada. Nyt Gonzales kyllä pelaa aika vahvalla tasolla ja näin kaksi breikki palloa. Hyvin puolustaa Minetti. Siitä verkkonauhaan Saarteinen koitti aggressiivista lyöntiä tuohon väliin. Siinä olisi ollut Gonzales ihan hyvin vielä valmiina. Joo, mun mielestä ihan breikki. Hyvä. Joo, breikki. Hyvä miksaa vähän sitä peliä, että siinä oli molemmilta hyviä loveja, niin eli painaa sitä matalaa. Ja siellä samantapainen. Kyllä. Siellä on väliin se justiin. Tolppa ulos, tolppa sisään. Kyllä. 0-15. Siitä laittaa nyt Gonzales tällä kertaa Viboraa vähän vauhtiin ja Saarteinen koittaa blokkaa se ja tämä pitkäksi tasan 15. Se painuu leveäksi. Siinä hyvä paine sillanpää Saarteiselta. Kyllä. Ja näin 15-30 havittelee vasta breikkiä. Siinä hyvin liikkuu eteenpäin sillanpää Saiton smashin takas. Sitten niin Saarteinen oli menossa tonne hakee sitä smashia, niin sen takia kenttä aukesi sitten ja tasan 30. Vähän lobby pelaamista molemmilta. Siinä sillanpää lähtee lobin perään. Saa verko haltuun. Siinä hieman onnenkantamoinen, mutta hyvin sai painetta nyt sillanpää Saarteinen. Joo, pitkä pallo. No nyt sitten. Oli hyvä paikka hyökätä vähän onnekkaasti nauhan kautta, mutta mun mielestä ansaitut kaksi murtopalloa. Minetin yksi lempilyöneestä kämmen volley tuonne A-kulmaan. Joo, se tuottaa nyt pisteen. Taas pääsi hyvän paineen sit hyvällä syötöllä. Ja golden point. Saarteinen ottaa vastaan.
siinä hyvin sai käännettyä Minetti Gonzaleston pisteen aika itselleen verkon ja sitten Minetti Sillanpää alkoi pelaa vastakkain. Tällä kertaa kahden kielen rysty verkko. No, tässä keimissä oli selkeästi iso tunnelataus ja tämä on niin, siis, niin, se on niin iso, onko se 2-3 vai 1-4? Kyllä, kyllä. Siis, tässä on pieni tauko aina sitten keräillä ja mennä siihen sitten seuraavaa palloa kohti. Toki edelleen Sillanpää Saarteinen ainoastaan breikin perässä. Too much here. But yeah, if you go a bit closer, now you're standing here, a bit closer, if she lobs, she cannot play the lob here. Yeah, yeah, yeah. She played there and Martin against. Nothing happened. Yeah. So there you can get maybe easy balls to here and make the point. Yeah. And here is like a hole, yes, between the players. Yes. So you can kick here. Yes. Yes. Tuo on hyvä, että välillä kovempaa, jos sä saat niin, mä oon koittanut niinku tokakenosta saada just sen silleen, että se yllättäis. Sieltä saatiin upeasti. Elikkä valmentaja Emeli Jokinen halusi, että Gonzales menee lähemmäksi verkkoa, kun on paikka ymmärtääkseni. Ja sitten ei haittaa, vaikka lobi tulee yli, Minetti hakee sen sieltä. Joo, ja mikä mahtava fläppitaulu. Kyllä. Sytyn. Ja eriväriset nappulat. Iso syttyminen studiossa. Joo. Hyvä lobby pelaamista siinä ja hyvä vastahyökkäyspaikka ja Minetille tarjoutuu mahdollisuus antaa painetta tällä kertaa verkkoon. Loistavaan paikkaan, just siihen paikkaan, mistä äsken Gonzales sanoi, että siellä on hole siellä keskellä, niin Sillanpää painaa upean volleen sinne. Taitava sijoitus. Rohkeasti lähti hakemaan, ei ehkä ihan helpoin paikka, aika kaukaa kuitenkin. Joo, tosi hyvään paikkaan, tosi syvälle, joo. Joo. 30-40 ja kaksi breikki palloa. Hyvä joo, lyönti sillan päältä. Hieno vibora pysyy tosi matalana ja Minetil on sitä. Tulee tuonne pitkälle. Joo. Ja vaikea sitä sit nostaa ja golden point. Vastaa ottaa Gonzales. Vähän vastaavallainen lyönti. Tällä kertaa verkkoon Minetiltä ja näin hyvin nousee Sillanpää Saarteinen. Kyllä, kaksi siis breikkiä takana olisi ollut paha jo. Joo, ja siis hyvää hyökkäävää peliä, että siinä kun oli verkolla, niin samalla pelirohkeudella, mitä ollaan totuttu näkemään. Kyllä. Siinä oli erinomainen pitkä pallo, hieman pitkäksi, hieman kattoo Saarteinen. Kyllä se tähän näytti se pomppu siltä, että kyllä se taisi pitkä olla. Joo, kyllä siinä taisi kyllä kierre olla. Ja nyt on käsi on kuumana ja nyt näytti taas edellisessä Sillanpää kerkeä sinne jo pallon etupuolelle, joutui kaivamaan vielä. Joo, ja nyt oli joutui niin kuin kovasti sivuttaisliikkeestä lyömään ton smashin. Ei pistettä. Tasan 15. Nyt saa Minetti selvästi palloa.
hyvin liikkuu sillan pää lopin perään. Hyvin pelastaa Minetti. Ja vielä puolustaa. Loistava pallo menossa. Ja sit karkaa. Sit karkaa, wow. Gonzales, joo. Sit karkaa. Hieno pallo ja näin 15-30. Nyt saa nähdä jatkuuko samalla tavalla. Nyt sai Minetti tosi paljon painetta ja palloa. Joo. Ja siinä nähtiin myös perinteinen no mistakesin kahden käden. Kyllä. Risty drivolle. Kyllä. Se on hieno. Sieltä niin, ihan fiksuun paikkaan lähti smässäämään Minetti. Siitä tulee suht helppo paikka Gonzalesille rankasta. Taas on 30. Olipa hienosti pelattu sillanpää saarteiselta. Toi oli tosi hieno, minkä sillanpää käänsi tuohon linjaan. Joo. Karla just sai sen. Loistavasti pelattu. Ja keskivolle lyhyenä ilman tuota lasipomppua. Se on todella usein toimiva kombo. Ja vaikka ei siitä tapahtuisi mitään, niin sitten ainakin saat sen puolustajan liikkeellä. Tosi kaksi breikki palloa. Ihan senteistä kiinni. Tällä kertaa pitkäksi. Ja taas nähdään golden point. Onko pelin kolmas? Iso piste menossa. Ja taas nollataan hyvin. Aloitetaan alusta. Verkkonauha. Vau, sieltä mikä tuli Karla. Mikä liike Gonzalesilta. Aavisti tosi hyvin. Tässä me nähdään varmasti uusintain. Sitten tämä meni ihan hipoja ja tossa loistavalla eteenpäin liikkeellä. Ja on tunnetta. Siinä on aina riski toki oma puoli aukeisiin, mutta teki hienosti pistejä. Kyllä 16-vuotias espanjalainen näyttää, että tunnetta on. Sillanpää saarteinen breikin perässä tällä hetkellä. Äsken oli kaksi breikkipalloa. He eivät saaneet. Seuraavaksi menee itse syöttää tilanteessa 2-5. Joo, äkkiseltään jos katsoo lukemat, näyttää, että olisi aika yksipuoleista, mutta peli ei todellakaan ollut. Ei todellakaan ollut. Onko kolme golden pointtia ollut? Todella tiukka vääntö on käynnissä tällä hetkellä. Cupra Finnish Padel Tour, neljäs osakilpailu, naisten finaali. Padeltaan päreen Linnakalliossa. Hienoa puolustamista. Kunnes, juuri kun pääsin sanomasta. Lopi karkaa selkeästi pitkäksi. Min tulee Karla auttamaan sinne. Ja Loistavasti taistelee Minetti Gonzales, mutta loistavia, hyviä painostavia lyöntejä saarteinen sillan päältä. Ja tämä viimeinen, joo, aika vaikeasta paikassa itse asiassa, erittäin hyvä, pysyi matala ja tuli pitkälle. Kyllä. Hieno viivora sillan päältä. Joo, siinä meni useampi putke, että siinä oli loistava puolustus molemmilta. Mutta ylälyönnit sitten vaan. Hienosti puolustaa saarteinen. Hienosti puolustaa saarteinen, tuon aika vahva viboran. Joo. Siinä on tuommoinen hyppy.
hypyn kanssa Vibora ja siinä oli kyllä pallos vauhti. Raudan juureen. Karla saa siihen mailla ihan hyvin väliin. Pallo kuitenkin verkon avaa ja siinä vähän. Joo, oli ihan hauskan näköinen toi Saarteisen lyönti. Oli vähän niinku smashia haki, mutta lähtikin tommonen tuulimylly. Tuulimylly. Hyvä lyönti. Hyvä vastahyökkäys siitä. Ja joo, heti tulee haastaa takas verkkoon ja rystyvolleen aika kut. Hieno sitoo pelaajien väliin. 40-30. Hyvin puolustaa Saarteinen. On hyvin hereillä tohon noin. Joo, mun mielestä noissa ei sinänsä ei ollut mitään hätää. Et Saarteinen on ottanut hyvin noita tupla laseja, kun näitä kovia iskuja jotenkin silloin, kun on mennyt tuonne eteenpäin. Ja näin Sillanpää Saarteinen pelaa vielä itselleen sauman päästä tähän erään mukaan, eli breikata. Nyt on pakko breikata tästä gameista. Tällä kertaa verkkoon. 15-0. Siellä on Minetti nyt syöttämässä. Minetti on ollut koko päivä tosi hyvä omissa syöttövuoroissaan. Musta tuntuu, että Saarteinen Sillanpää on päässyt kyllä kaikki tosi hyvin kiinni. Loistavasti pelaa siinä vahva eka hyökkäys tonne Gonzalesin kulmaan ja sen jälkeen. Toi on hyvä. Tulee koko ajan, pysyy matala ja tulee pitkälle, siinä on vauhtia toi pallossa. Tulee tosi ei kova. Ole helppo. Sitä ei välttämättä olisi kameralta edes näy. Jälleen hyvään paikkaan toi isku. Musta tuntuu, että toi on just semmonen ehkä mitä Sillanpää Saarteinen on tottunut monesti olemaan sen toisella puolella, että pääsee itse kyllä lyömään kovaa. Ja niin ehkä harvemmin myöskään heillä on silleen, että he puolustas kovaa iskua. Niin, sitä just. Ainakaan kisapeleissä toki pelaavat paljon miesten kanssa ymmärtääkseni myös, eli sieltä kyllä tulee iskui vähän eri tavalla usein. 45-15 näin. 3 eräpalloa. Ei ensimmäisellä lähtee Minetti hakee stopparia. Rohkeasti 2 eräpalloa jäljellä. Paine tulee nyt Minetin kulmaa. Kyllä, ja hän hoitaa. Joo, selvittää ja näin. Ensimmäinen erä, 6-3. 6-3. Sanoisin jopa, että vielä oli hieman tiukempi kuin mitä numerot antaa. Että oli paljon golden pointtia yhdellä breikillä. Että joo, tiukka erä ja tasokas padeli. Joo, pieni momentum meni siinä. Taisi voinut melkein kääntyä siihen erään toisessa vaiheessa. Kyllä. Päin vaan. Kyllä. Finnish Paddle Tour, neljäs osakilpailu Tampereella, Tampereen Linnakalliossa. Ja naisten finaali, ensimmäinen erä saatu päätökseen ja toinen erä juurikin alkamassa. Sitä syöttämään Sanna Saarteinen. Ja vähän näyttää, että kulmasta tulee vähän vaikean näköinen pomppu. Ensimmäinen piste. 15-0. Ai. Ja vielä jatkuu piste on. Highlight-piste aivan ehdottomasti. Pelastetaan ja nyt karkaa pitkäksi.
Siinä oli Sarteinen sillanpää, piti koko ajan paineen yllä ja Minetti jo yhdessä vaiheessa pääsi yrittää pientä tuommoista stopparia. Ei aivan onnistunut, mutta näin tilanteeksi 30-15. Noi, nähdään taas varsin sähäkkä piste. Taas tiedän, mihin tässä tarttuisi kiinni. Piste kuitenkin loppuu siihen, että pallo takaseinää ja tilanne 45-15. Hyvä puolustus Minetiltä. Ja tässä on ollut nyt muutamat pisteet. Sarteinen sillanpää tosi hyvä paine yllä, mutta Fernandes Minetti on puolustanut siitä tosi hyvin. Ja tässä vastahyökkäysyritys. Tällä kertaa pallo seinille. Mutta mun mielestä mun silmään aika hyvä paikka lähteä hyökkäämään. Minkälaista peliä nyt sun silmään? Tässä on pitempi aika nähty Sarteinen sillanpää kaksiko pelaamista näillä Suomen kentillä ja Minetti on noussut pikkuhiljaa aika selkeäksi kolmoseksi ja jopa vähän tässä pikkuhiljaa alkaa haastamaan ihan tosissaan näin. Niin, parhaalla pelillä samalla tasolla kyllä alkaa olla, että Minetti tosiaan viime syksystä lähtien niin kuin treenannut enemmän ja kovempaa, niin sen kyllä huomaa. Kehitystä tapahtuu. Se on jo niin hieno asia, että silloin kun treenaa, niin kehittyy. Se on jännä. Pienellä marginaalilla smässi pysyy just sisällä 15-0. Siinä jälleen pistää Gonzales hyvin vauhtia palloa tuohon Viboraan. Mutta joo, naisten puolella kyllä tasoerot on aika kovat sinänsä, että nytkin jos katsoo tämän turnauksen 4 puolivälierää, niin ei siellä montaa gamea jo se toinen puoli saanut. Joo, musta tuntuu, että se tulee kans sieltä pikkuhiljaa. Me nähdään uusia nimiä. Siinä missä Sarteinen sillanpää on näyttänyt, että he on edelleen ihan sitä terävintä kärkeä, niin mä luulen, että tässä pikkuhiljaa muut tulee myös perästä. Joo, ehdottomasti. Ja sillanpää Saarteinen. Katoin, että olisiko... Myöskin hallitsevia tietysti Suomen mestareita Lappeenrannasta. Siellä dominoi jopa. Kyllä. Toi taisi olla kyllä sisällä, näytti ainakin. Joo. Mä ei kyllä siihen yrittänyt varmasti lyödä Gonzales, mutta... Joo, ihan perus rulo. Kyllä, haki häkki. Aika kovana löi. Rulo on siis tämmönen lyönti, kun pyritään lyömään tuonne häkkiin nimenomaan. Joo, ja just niin kuin ehkä tässä vähän taas oppineena, niin usein jos kantsossa puhutaan, niin ehkä lyödään enemmän tämmönen flättibanden tyylinen ja sit rulo, niin siinä onkin sit yläkierre. Joo. Tämmönen iskulyönti tai tennissyöttö, miten sitä haluaa sit kuvailla. Tämä game 45-15. On painava toi rystyvolley. Fernandesi. Rysty pahada siis tuolta takakentältä lyötynä. Kyllä, siinä joutui Minetti puolustaa heikommalle puolelle ja oli tosi hyvä lyönti sillan päältä sinne. Kyllä. Käytti hyväkseen tilanteen. 40-30. Siinä pitkäksi menee ja näin golden point. Sillan pää Saarteisella, breikki pallo.
Wow. Uskomaton blokki Saarteiselta kovaan paikkaan. Nyt tulee kiire ja sieltä hyvään paikkaan lyö Minetti volleyn. Sillanpää oli siinä pikkasen tossa eessä, tästä ehkä näkee hyvin. Joo, siis tää oli mun mielestä Sillanpää täydessä kontrollista piste, pelasi tosi hyvää lobby ja kyllä. Nyt päätti nousta siihen, mikä oli ihan fiksu paikka nousta. Sitten se lyönti vähän, se blokki nousi, mihin Minetti pääsi laittaa pallon sinne. Mutta mun mielestä tosi hyvin pelattu ja 1-1. Joo, erittäin, erittäin tiukka matsi menossa. Siinä oli vastassa. Lobin perään vastasi Minetti ja pääsi yllättää Saarteisen. Nyt ei ollut tällä kertaa liipasin sormi niin herkällä. Se on. Vähän feikkaa ja koittaa jalkoihin saada. Sen jälkeen rysty volleyi tosi hyvin. Joo, toinen pallo suoraan sinne jalkoihin ja se oli sitten liian vaikea. 0-30. Se on jännä, että äsken oltiin niinku breikkipalloilla. Nyt ollaankin oma syöttö yhtäkkiä 0-30. Se on varrella jännä peli. Helppo palautusvire. Toinen lobivirhe perään näin. Tasan 30. Siinä Emil Jokinen selvästi pitää Exceli nähdä tästä kirjaa. En ihan näe noita lukuja, että voisi katsoa sieltä dataa, että mitkä on virheiden ja voittolyöntien määrät ja niin edelleen. Joo, ja varmaan myös merkkaa, että mistä lyönneistä kyllä, ne kyllä on tullut. Ja pikkuhiljaa se padelinkin valmentaminen, ja jos mennään vielä tuonne just kisapuolelle, niin se, me tässä katsellaan peliä, ja sitten kun me mietitään, mitä siellä oikein tapahtui, niin se on aika usein se muistikuva voi olla vähän väärä. Niin siinä kohtaa on hyvä, kyllä, että meillä on tilastoja dataa, ja se itse asiassa ei ole hirveän moni, ketä osaa tehdä sitä Suomessa. Kyllä, se on erittäin, erittäin tärkeää. Siinä pitää hyvin lopulta. 0-30 tilanteesta nousee hienosti Saarteen ja Sillanpää pitää oman solidi. Solidi. Data on erittäin hyvä asia, että jos tunnette sellaisia pelaajia, jotka kokee, että ikinä ei tule virheitä, ja, niin kannattaa tilastoida pelit joskus. Niin sit data ei valehtele, vaan kertoo, että tuliko niitä vai eikö niitä tullut. Ja se menee. Gatoradea, naamaani jaksaa. Käydään taas tilanteessa. Tämä olisi mielenkiintoinen nähdä, mitä siellä on tärkeämpää asia. Nyt ei tainu flappitaulu olla tällä kertaa mukaan. Yksi, kaksi, ei breikkejä toiseen erään. No, mun silmi on ollut aika semmonen, ehkä sen tyylinen finaali, mitä ehkä tuossa saattoikin odottaa. Ja aika vauhdikasta, räväkkää peliä. Mielestäni tuntuu, että kaikki neljä pelaajaa on aika semmoisiin hyökkäyspainotteisiin näistä. Et kukaan nyt ei ole varsinaisesti semmonen, ketä profiloituisi pelkästään. Että on rauhallinen puolustaja ja sijoittelija. Kyllä. Viihdyttävää peliä. 1-2. Mm.
näin kärsivällisesti puolustaa Sartinen Sillanpää ja mun mielestä ei missään vaiheessa näyttänyt siltä, että olisi ollut vaikeuksia. Kyllä. Sai sen verran hyvää lobia siitä koko ajan. Erittäin hyvää puolustusta Sillanpää Sarteiselta. Ja korkea lobe on. Olipa hienosti, mutta vieläkö? Hetkinen. Hieno pallo menossa. Kyllä sinne nousee. Kyllä sinne Minetin puolelle sitä lobia aika paljon tulee. Kyllä Minetti tällä hetkellä on jonkunlaisessa lobimyllyssä. Ja sieltä se virhe nyt tällä kertaa tulee myöskin. Hieman liian jyrkkää lähtee hakemaan. Ja noin vähän yllättäen. 0-40. Joo. Sartinen Sillanpää puolustanut tän game oikein erityisen hyvin. Kyllä. No mistakes. Oh. Fernandes lähtee blokkaamaan tuota. Oli vaikea pallo ja näin. Syötön murto. Siinä ehkä jää lobi vähän vajaaksi. Aika hyvästä paikkaa pääsee Sillanpää lyömään lempilyöntiä. Viboraa pystyy lyömään tuonne B-hän tai A-hän. Ja näin, breikki. 3-1. Matsi herää taas. Sillanpää Saarteen ei ole kyllä mitään valtavia tuulettajia. Ainakaan äsken ei tullut breikistä mitään. Kuuluu hihadusta. Korkeeta nostoa. Joo, ehkä hienosti pelaa tätkä Sillanpää, sano vaan. Niin, sanoit tosta, niin ehkä tässä on semmoiset suomalaiset persoonat ja sitten on vähän tämmöiset espanjalaiset persoonat. Niin, kyllä, totta. Siinä on tota... Minetilläkin sukujuuri, onko Italiassa? Taitaa olla. Hyvin lukee Saarteinen ton lyönni. Wow! Iso piste, hieno piste. Oliko siinä semmoinen tilanne, missä Martina Minetti ehkä vaati, että Gonzales olisi lyönyt vähän joo, kovempaa? Dale, joo, Dale, anna mennä. Joo, Dale. Dale. Tässä on 15. Hieno piste. Siinä helppoon paikkaa. Oli ihan oikea paikka antaa painetta, mutta tällä kertaa verkkoon ja 30-15. Joo, onkohan tämä vähän näin kuin tässä sano Sarteinen Sillanpää, että edellisenä viikonloppuna niin olivat saaneet sitten vasta toisen erää puolilta välillä niin, matsista kiinni. Vaikuttaisi, että aika samalla menee tämä ottelu. Joo. Nyt on kyllä pelannut Sillanpää Sarteinen erinomaisesti. Kyllä. Ei ole tullut virhettä hetkeen. Ei ole virheet näkynyt. Jännä, ei lähtenyt tuohon lyömään. Sitten lähtee ja Sillanpää upeasti pelastaa vielä vaikeasta asennosta. Vautsi, se oli aikamoinen kyllä. Sillanpää, aivan upea puolustus. Voisi jopa sanoa, että selviytyy sen jotenkin. Ja kyllä. Sitten pääsee itse hyökkäämään ja näin. 4-1. No. Joo, nyt on... Ei tule virheet Sillanpää Saarteiselta. Sen sijaan Minetti Gonzales tehnyt muutamia virheitä. Ja ehkä
Carla Fernandez González, niin liipasin sormi, nyt ei ole enää. Siinä oli pari paikkaa, mistä hän olisi kyllä ihan varmasti lyönyt ekaserässä tai välierässä, mutta mistä se Joni johtuu, miksei lähde enää? Täytyy sanoa, että en osaa kyllä sanoa, mutta vähän ehkä jotenkin arkailee siinä. Ehkä siinä oli muutama tilanne, mistä Saarteinen Sillanpää puolusti hyvin eteen, tarkoittaen sitä, että pääsi vasta hyökkää niistä. Kuunnellaan, mitä Emily on sanottava. Yeah, they always played very hard here, and it comes here. And we're yeah, but she's here, and if I smash, she have it. No, if it's fast, it's really good. If it's high, then it's a yeah. Because she's in trouble if it's fast, even though she's here. Yeah. Or you go here fast. That's good option always. Okay. Now we change it. Let's go. It's only one break. Yes. Only one break. Only one break. You're here. Yeah. Man, save you. Siinä Gonzales taisi antaa meille ainakin yhden syyn, miksi hän ei lyönyt niitä kovia smässejä. Mm-hmm. Eli hän sanoi, että Sillanpää oli siinä edessä valmiina, että hänelle ei kannata. Mutta selvästi Jokinen toivoi, että silti lyötäisi sit vaikka sinne keskelle. Niin, matala niin. Kova, siis kyllä. Semmoinen, ja musta tuntuu ainakin, että ekas eräs, ainakin siitä pääsi pieneen semmoiseen hurmustilaan, ja voi olla, että sit, nyt niitä puolusti sit paremmin Saarteinen Sillanpää, mutta ehkä me toivotaan, että me nähdään vähän enemmän niistä silloin, kun on selkeä paikka. Katsotaan nyt, onko se liipasin sormi nyt herkeä. Katsotaan, 1-4, yhden breikin perässä. Siinä osui verkkonauhaan toi Sillanpään lyönti, oli silti toki otettavissa. Kovan paineen saa tuonne Minetin kulmaan. Kyllä, koko ajan Minet joutuu tekemään paljon duunia, että saa palloa ylös sieltä. Jep. Sieltä Jokisen pelikirjaa. Niin, kyllä tosin ekasta ei lyönyt, kun se pomppupallo oli siinä, mutta... Joo, se oli vähän vaikeampi, niin. Vaikeampi pallo. Matala. Niin erilainen. Hyvin lähti Gonzales siihen, aavisti oikein Saarteisen aikeet, mutta tällä kertaa ei, ja näin tilanne 15-30. Siinä oli kyllä Sillanpää hyvällä paikalla, nyt ei osunut tällä kertaa palloon, tasan 30. Autsi, mikä blokki. Ei ollut ihan helppo blokki toi. Siinä oli hyvä lyönti Minetiltä. Ei ehkä helpoin puolustus, mutta loistavilla käsillä kahden käden rystyblokki alakierteisenä tonne Gonzalesin taakse. Ja kaksi breikkipalloa. Selvittää ensimmäisen Minetti Gonzales. Golden point. Kultainen piste. Vastaanottaja valitsee, Saarteinen ottaa vastaan. Hyvä palautus. Tuon tämän erän kannalta valtava piste. Vintula ei Esa Fernandez. Vielä. Wow, vieläkö? Hieno pallo menossa, mutta menee hieman pitkäksi. Saarteinen Sillanpää ylläpitää semmoisen paineen kyllä, joka lyönnille.
vihdoin siis sit vaan karkaa. Kyllä. Blokki. Kyllä. Aika hyvin tossa vähän edespäin olisi voinut saada vielä, mutta totta kai tuli tosi nopeasti ja teki ratkaisun. Tällä kertaa blokki pitkäksi 5-1. Ja nyt johtaa Sillanpää Saarteinen jo kahdella breikillä. Joo, nyt näyttää vahvasti, että toinen erä menossa Saarteinen Sillanpää kaksikolia. Et nähdään se vihdoin se kolmasena. Niin, mä luulen. On vauhtia. Kyllä. On vauhtia Viborassa. Joo, ei tarvitse kovin kummonen kommentaattori olla, että 5-1 tilanteessa ennakoi kolmat erää, mutta siis musta tuntuu, että tässä pelissä on tapahtunut joku semmoinen selkeä niin kuin muutos, että Sillanpää etenkin saa tosi hyvää painet koko ajan tuonne Minetin ruutuun. Ja kyllä. Jotenkin tuntuu, että ne ei, nyt tällä hetkellä ei sit Minetti Fernandes ei pääse sen puolustuksen kautta, niin ei pääse varsinaisesti itse tuonne verkkoasemiin samalla tavalla, mitä pääsi esimerkiksi ekas erässä. Hienoa taistelua ja näin, toinen erä, 6-1 selkeästi, että mun mielestä kaksi asiaa, Sillanpää Saarteinen, no heiltä ei mun mielestä tullut, he pääsivät sille omalle tosi varmalle tasolle. Kyllä. Ja he nosti vähän paremmin. Joo. Ei tullut montaa semmoista, että olisi päässyt niinku huonosta lobista tekemään tuhoja, Gonzales Minetti. Joo, ehkä se... Yksi semmoinen, just niin kuin sanoit, että lobin laatu kun paranee, niin sitten se pelin luonnekin muuttuu kovin kummasti. Meinaan siinä sitten, jos ei pääse niin kuin samanlaisista paikoista lyömään, mitä esimerkiksi se tuntuu, että se vähän ekas eräs oli sitä, että Fernandes pääsi tosi monta kertaa lyömään sitten tuossa kuitenkin syöttöruudun sisäpuolelle sitten niitä iskulyöntejä. Niitä ei nähty nyt sitten toisessa erässä ja niin kuin sanoit, niin Saarteinen Sillanpää hyökkäyssuuntaan tosi vahvoi tässä. Oli ja Sillanpää löysi vähän, tai en tiedä löikö Viboraa niin paljon ehkä ekas erässä, mutta nyt oli kyllä tosi hyvää Viboraa, sai koko ajan painetta aikaa. Kyllä. Molemmille puolille. Ja nyt, no kolmanteen erään tulee Cupra Finish Padel Tourilla uudet Wilsonin pallot. Tervetuloa takaisin. Täällä just pohdittiin Jonin kanssa, että jos laitettaisiin aalto käyntiin tästä näin, että voisiko yleisö syttyä siihen, mutta keskitytään me nyt tähän lässyttämiseen. Joni Luolamaa. Kolmanteen erää, uudet pallot, kumma etu? No niin, jaa. Eka erä selkeästi Fernandes pääsi silloin laittamaan palloa vauhtiin, mutta sitten taas Saarteinen Sillanpää laittoi toisessa erässä palloa vauhtiin. Et ehkä tämä loppuviimein, koska molemmat pelaa hyökkäyssuuntaan tosi hyvin, niin voisiko se kiteyttää näin, että se puolustuspelaaminen ja etenkin se lobbypelaaminen ratkaisee sit hyvin paljon, että ketä tässä on kuljettaa penkillä sitten. Kyllä. Kumpi antaa vähemmän paikkoja siihen kovempaan lyöntiin sit verkon läheltä huonoilla lobeilla, niin se on varmasti vahvoilla. Nyt olisi kiva kuulla, erittäin kiva kuulla, mitä Jokinen siellä antaa Gonzales Minetille ohjeita, koska 6-1, kun erä menee kahdella breikillä, niin sit pitää jotain muuttaa. Mitä sä muuttaisit? Laitoinko pahan? Laitoit aika pahan, koska ei olisi välttämättä avaimia kyllä kääntää tätä ottelua tai kääntää kolmatta erää Minetille ja Gonzalesille. Yksi mikä mun mielestä siis säily, toi Fernandes tuntuu olevan, se oli ihan matsi alusta alkaen, niin muistaa tuulettaa pieni onnistumisia, pikkuvoittoi, hyviä suorituksia. Se on ehkä niinku semmoinen varmasti heidän voimavara tässä. Kyllä. Mutta tällä hetkellä Saarteinen Sillanpää pelasi toka erän tosi hyvin, että kyllä sinne paljon painetta pitää laittaa, jotta sieltä virhe tulee. Kyllä. Saarteinen erittäin hyvin hereillä. Tossa. Joo, ja nyt oli tilanne, että sit siihen Saarteinen oli valmiina ja pääsi sit vasta hyökkään ja ei saanut Fernandeskaan enää palloa kaivettua peliin. Ei paras mahdollinen startti Minetti Gonzalesille. Tilanne 0-30.
siinä oli kyllä hyvä paikka saarteisella. Vähän ehkä liian korkealle nousi toi stopparilyönti. Ja... Joo, siis näytti vahvasti, että nyt ollaan jo murtopalloilla. Harvinainen virhe sinänsä. Mut hyvä lobin pelaamista nyt. Aika pitkään lähti Minetti siinä. Smässäämään. Saarteinen Sillanpää nyt vaan tekee asioita virheettömämmin. Kyllä. Siinä on, siinä on isoin ero tällä hetkellä ihan selvästi. Ja just siinä ehkä sitten vähän... Nyt nähdään. Heikko smässi ja hieno lyönti Ella Sillanpäältä kulmaa, loistava lyönti ja heti breikillä. Joo. Ei paras mahdollinen alku Minetti Gonzalesille. Nyt on mielenkiintoista. Siinä varmaan myöskin vähän Minetti Gonzales kuin Sillanpää Saarteinen tällä hetkellä. Sieltä ei virheitä tule ja puolustaa tosi hyvin, niin koko ajan tuntuu varmaan, että pitäisi alkaa niin kuin vähän paremmin vielä lyödä, että sieltä tulisi se virhe ja sitten niitä virheitä tulee itselle myös helposti. Joo, ja ihan mielenkiintoista tietää, että mikä siellä oli sitten se Emelin viesti pelistrategiaan liittyen, ja nyt siitä nähtiin heti muutama kova lyönti meinaan. Oliko se, että lisätään sitä, mutta niin. Se ei ainakaan nyt tuonut tulosta. Ei, siinä tuli pari vastahyökkäyspaikkaa, että se Saarteinen on kyllä vahva niissä. Ja kyllä. Vaikka se ei jokaista palloa, tiiäks, että ei saa siitä suoraan winneriin, mutta ainakin semmoisia, että selkeästi he pääsee siitä sit hyökkäysasemiin ja pääsee niinku vahvoille siinä pisteessä. Kyllä. Ja näin 1-0 tilanteessa syöttämään. Saana Saarteinen. Ja lobeis on nyt laatu. Ei noihin liiemmin hyökätä. Nyt. Ja Saarteinen saa osuma. Hienosti siitä pelaa. Gonzales tuulettaa, koittaa hakea vähän fiilis tähän näin. Joo, siitä tuli itse asiassa pieni semmonen, tiedätkö, katse. Kyllä. Joo, semmonen. Aina vastustaja. Joo, kato. Semmonen. Joo, kyllä. Vahva. Täällä tullaan vielä. Tosta mä tykkään. Joo. Vielä hakee upeeta puolustamista. Jai siinä. Siinä Minetti pääsi vielä hyvin pallolle, mutta tarpeeksi monta kertaa, kun saa sen. Joo, ja tuossa taisi olla vähän jo pallon etupuolelle, että sitten vaikeutti pyörähtämistä. Totta. Että sitten se joudut pyörähtää ja et sä et oikein näe sitä. Sitten se on enemmän semmoinen selviytyminen. Tasan 15. Sieltä selvästi Gonzales koittaa hakea henkeä nyt. Kyllä. Ja siis toi on just mun mielestä hyvä asenne, mikä siellä... Samaa mieltä. Oliko vähän jännä, eikö sillä päin katsoa, että jännä pomppu olisi ollut? Pikkasen, no, vaikea sanoa. Anyway, hyvä volle. Vau. Wow. Siis hyökkäys suuntaan nyt Saarteinen Sillanpää tosi vahvoi. Ja niin kuin näytti edellisessä gameissa, myös puolustussuuntaan. Tää olisi iso pallo nyt ottaa. Se karkaa leveeksi. Loistavasti laittaa Sillanpää tällä hetkellä painetta. Joo. Hienoin lyönteen jatkuvasti. Kaikki pallot tulee nyt sieltä vaan takas. 40-30. Nyt hienosti Minetti ehtii siihen. Joo, Sillanpää täysin pisteen kontrollissa.
Sarteinen pressaa välillä A-puolta. Ja korkea lobi. Ja perään. Joo. Ja perään. Ja sitten tietysti Karla Gonzalez koittaa huutaa siinä, että tulee. Silloin myös luo ehkä pikkasen, pitää totta kai puhua, mutta luo myös paineen siihen. Niin, tietää, totta kai sun pitää tullaan muuttaa sitä lyöntiä, Martina. Kyllä. Joutuu pelaamaan ton lyönnin pienemmällä marginaalilla, ettei se, jos sä pelaat sen semmoisen löysän tohon, niin sitten yhtä lailla melkeinpä häviää. Niin. 0-2. Siinä vähän näytti Karla, että niin, malttiin. Niin, ehkä tohon tuota. Se oli, ja sitten sanoisin, että tässä ottelussa ainakin niin Saarteinen on noita eteenpäin puolustuksia tehnyt paremmin kuin Sillanpää, joten ehkä silloin smässi kannattaa mieluummin just tonne päin suunnata. Jep. Oli mielenkiintoinen. Hyvää nostoa tulee koko ajan tuonne viivalle. Joo. Siinä oli ensimmäinen, kun jäi vähän vajaaksi, mutta senkin sai Saarteinen haettua. Hyvin Saarteinen puolustaa tällä hetkellä eteenpäin noita smässejä. Joo, Sillanpään lobit on nyt semmoisia, että tuolta Marttina on paha tehdä mitään. Nyt on laatua pelissä. Ja sieltä leveäksi. Nyt on laatua. Laatua on. Joo, ja mun mielestä jotenkin huomioarvoista Sillanpää Saarteisen lobby pelaaminen tuolta takaa. Niin. Erittäin hyvä. Jep. Tuossa tulee ehkä just se, että nyt on pakko ihan täysiä lyödä, jotta se tulisi se virhe sieltä. Mm. Ja sitten helposti se karkaa. 15.30. Rupee olemaan tiukka paikka Gonzalez Minetillä. Hienosti Sillanpää blokkaa ja ottaa verko. Mun mielestä liiemmin Saarteinen Sillanpää tässä gameissa ollut verkolla. He on vähän kontrolloinut tuota pelin tahtia tuolta takaa. Kyllä, kyllä. Erinomaista peliä heiltä. Tässä nähdään muuten Saarteisen yksi tavaramerkeistä, kahden käden rysty. Kyllä. Kaartuu vahvasti, just menee ton verkon yli ja tulee jalkoihin. Vaikea pallo. 15.40. Pitkän pallon päätteeksi nyt hyvää volley-pelaamista, sieltä aukeaa paikka. No hyvin suuntas tonne. Jep. B-puolelle ton smashin. 30-40. Pari pitäisi vielä selvittää. Se on kuin pallo. Se on kuin pallo seinä. Se vaan tulee sieltä ja nyt se ei tullut. Just kun päästiin aina sanomasta aina. Aina sama juttu. Mutta ehkä siinä musta tuntuu, että Marttina vähän vaihtoi sitä tempoa. Niin. Se on aina fiksu juttu. Ja golden point. Aivan viimeisen. Aivan loistava lyönti Minetiltä. Siitä selvittää iso game, iso lyönti Minetiltä, kyllä. Aivan tuota verkkonauhaa hipoa ja huikea joo, hyvä nousu. Tosta he voi saada nyt vielä vähän virtaa. Tuossa paljon nyt pelataan Minetti Sillanpää. Joo. Ja nimenomaan niin, että Sillanpää on takana ja nostaa ja Minetti lyö takaisin. Ja sieltä tulee kyllä pallo upeasti takas. Ehkä yksi, mitä siinä voisi Gonzalez mun mielestä tehdä enemmän, niin hän jää kuitenkin aika pitkälle, kun Sillanpää on lyömässä tuolta kulmasta ja aika pitkälle, että menisi vähän antaa painetta väliin siihen niin kuin lähemmäksi, jolloin ehkä se tulisi vähän
vähän niin kuin, no, painetta ja voisi tulla sitä kautta virheitä sillan päällä. Ehkä tuota, se voisi olla semmoinen, sehän on tosi vaikea sieltä astua esiin ja varsinkin kun sitä linjaa pitää pitää kiinni, mutta nyt kun sitä palloa ei sinne linjaa tule, niin kuin sun sanoin, niin haukata sinne pari vähän rohkeammin ja ainakin antaa se pelote, että siellä jotain sähinää ja tapahtuu ja vaikka napa kiinni verkkoon ja hakee siitä paikkaa. Kyllä. Mutta tämä oli nyt tärkeä kavennus. Pelin kannalta joo, tärkeä kavennus. Tästä kun Serttiina upeasta kellosta katsoo, kello on 18.21 ja meillä on edessä vielä tämän Cupra Finnish Padel Tour -osakilpailun loppuhuipennus. Kolmas erä käynnissä, ratkaiseva erä. Saarteinen Sillanpää johtaa 2-1 Minetti Gonzalesia yhdellä breikillä. Johtaa. Nähdään varmasti vielä tiukka vääntö mestaruudesta. Puolustaa nyt. Kyllä. Minetti Fernandes. Wow. Siinä oli ainakin se yksi tosi kova hieno vibora Sillanpäältä, minkä Minetti puolusti upeasti. No ja puolustuksen kautta nyt lähtee sit toi. Kyllä. Tontti oli. Se tontti oli ja nyt oli haki rohkeat ratkaisuja ja mun mielestä ihan oikeat ratkaisuja. Niin mun mielestä toi oli semmoinen, mitä nähtiin paljon ekassa erässä. Kyllä. Ihan oikea suunta. Sähäkkyyttä ja terävyyttä sinne peliin. Sitä ehdottomasti tarvitaan. Tässä 15. Jos naulaat ton patala pomppu, mutta ehkä mun silmään tää oli vähän kuitenkin pakotettu. Toki näitä, mä eli eräsin ekas eräs naulas näitä. Jos se lasi menee, niin sit se näyttää vähän pakotetulta. Oli tärkeä. Oli tärkeä ja hyvään, tosi hyvään paikkaan tuonne tosi syvälle. Ja tuli ihan tuonne tolpan juureen. Tasan 30. Selvästi siitä äskeisestä gameista Minetti Gonzales sai kyllä virtaa. No ihan selkeästi. Huomasitko, mikä muutos tapahtui? Ei, kerro. Minetti löi 3 lyöntiä putkeen ylhäältä A-ruutuun. Jep. Saa nähdä, oliko ihan satunnaista vai? Niin, ei varmaan. Kaksi breikkipalloa. Ja nyt eletään niinku semmosia tietynlaisia momentum-hetkiä tässä pelissä. Kyllä. Erittäin iso pallo seuraa tämän kolmannen erän kannalla. Toi Sillanpää vibora tulee kyllä tosi inhottavasti tonne häkkiin. Joo, jos se menee sinne häkkiin asti, niin se on tosi vaikea. Se on paljon helpompi, jos se jäisi niinku laseihin. Kyllä. Golden point. Breikkipallo.
Ja jälleen. Sinne se taas sinne, ihan samaa paikkaa. Kyllä. Ihan samaa paikkaa. Siis ottaa ison hyökkäävän roolin sieltä ja saa sen sinne rautaa asti. Ja silloin se pomppu monesti liukuu just sitä rautaa pitkin. Ja se on puoli mahdoton taistella edes takaisin. Tosi haastava. Ei mitään. Upeita lyöntejä. Kyllä. Upeita lyöntejä sillan päältä. Se oli ehkä vähän turhahko. Siinä mielessä Saarteinen oli kyllä aika valmiin siellä etupuolella. Mutta nyt taas äsken oli ylhäät lyöntejä tuonne Saarteisen puolelle. Se tuli vähän Saarteiselta fiilistä. Kyllä. No, nyt ollaan peli ytimessä. Nyt ollaan ytimessä. Wow. Sieltä hienoa toista vaan paikkaa sijoittaa. 15.30. Erinomaista lobby-pelaamista kyllä jatkaa Saarteinen sillanpää. Kyllä. Heille ei ole niinku varsinaisesti kiire tuolta takakentältä. Siis... ei ole, kyllä loistavasti. Hien, tosi hyvällä tatsilla blokkaa palloa. Kyllä. Takaisin vaan ja siinä helposti vähän turhautuu, kun joutuu lobby-ralliin. 15.40 ja kolme breikkipalloa. Siinä lähti. Siinä ja siinä. Ella lähti siihen haistelemaan ja hyvä paikka oli nousta. Sitten, en tiedä, kyllä mä luulen, että se olisi... Siinä ja siinä, joo. Vaikea sanoa tosta. Joo. Mut siinä olisi sanonut osu sisään. Kyllä mä luulen, että se olisi. Emme saa tietää. Emme saa tietää. 30-40. Kaksi breikkipalloa vielä. Sama mankeli jatkuu nyt. Sama mankeli, joo. Puolivolleen lobit tulee kyllä tosi hyvin. Se vaan tulee sieltä. Mutta sitten tällä kertaa näin päin. Joo. Tällä kertaa ei tullut ja... Enemmän mun mielestä sillan päällä on ollut silloin haasteita, kun hän on päästänyt noita palloja lasiin. Joo. Ja silloin kun ei päästä, hän tosi hienosti blokkaa niitä koko ajan. Ja varsinkin nyt sitten Minettikin vähän varjoi kuitenkin, että väliin tulee aika hiljaisiakin, että sinne ei hirveästi sieltä pomppaa. Kyllä. Nyt iso piste koko matsin kannalta. Golden point. On hyvä pysyy, lobby. Pysyy. Sekin pysyy. Iso piste. Ai vie, se pysyy on hyvin. Iso piste menossa. Ja mikä puolustus? Fernandes taistelee pallon jotenkin. Nyt on valtava hieno piste menossa. On henkien taisto nyt. Pienestä kiinni. Se ei paljon mennyt leveäksi, mutta nyt se menee. Ja upeita taistelu, upea pallo nähtiin. Ja... Joo, ja taas no mistakes, ei tehnyt virhettä. Hienosti puolusti Karla ja Martina. Siinä päästyi tässä... sillanpää pari kertaa laittaa siis sen, kun he pääsivät tuonne verkolle, ensimmäinen lyönti. No se näytti siltä, että all in. Ei vaan, he kaivoi niinku sen yhden pallon sit enemmän. Kyllä. Tiedätkö, montakohan onnistunutta lyöntiä tossakin rallissa oli?
Kyllä. Ja sitten kahdella breikillä johtaa. Joo. Sillan pää saarteinen. Mutta sillä taas niinku tuo tulostaulu, jos niinku näitä, että tämä on aika kaksiosainen peli. Et toinen erä 6-1, nyt eletään tupla breikki 4-1. Mutta jotenkin taas toi niinku tuntuu aika tiukalta. Mutta sitten taas ehkä meidän silmiin, jos on tiukkoja pistejä. Mutta mä luulen, että sillan pää esimerkiksi tuntuu aika olonsa mukavaksi. Kyllä. Että hän on saanut sitä lobia. Kuulaisi mitä Emeli Jokisella on sanottava. Sä osaat pelata. Sä osaat tehdä asiat tosi hyvin. Nyt meet sinne mielen syvimpiin aukkoihin ja löydät itsesi. Löydät sieltä sen parhaan pelin, mitä tulee. Se riittää. Eiks niin? Mitä muuta ei tarvitse? Nyse Nyssenen sanoo time ja sitten mennään. Siellä coachi koitti kovasti rohkaista, että vielä. Joo, ja toi on tosi kova paikka. Onkaan sitten kertaalleen ollut vähän vastaavan tyylisessä. Tulikin hidas kenttä ja lobin perään. Ja sit kyllä. Sulla on se, että sä vähän oot koittanut jo kaikkea, että se kova lyöminen. Ja sit alkaa tuuppaa enemmän sitä palloa kenttään, niin se on tosi raaka paikka voi olla myös sit toi. Kyllä, se on tiukka, paine tulee ja välillä tulee verkolle vastaan lobin perään ja välillä ei. Tiukka paikka. Tilanne siis 4-1 syöttämään Saana Saarteinen, Padel West. Sitten taas pelaa sillanpää. Varioi sitä puolustuksen peliä. Tasa 15. Ja niin se tuli ton jälkeen. Joo. Siin pääs Fernandes laittaa sitä iskuun, mitä nähtiin myös ekas eräs. Hieno kämmen Saarteiselta. Siitä pitkäksi 15.30. No, tässä on hyvä paikka kääntää ensimmäinen breikki takas tähän. Tämä olisi iso piste navata tää. Tulee Minetille painetta. On hieno piste menossa jälleen. On kyllä upeeta paneli. Miten kääntää Saarteinen ja jälleen. Oi Saarteiselta. Kaksi uskomatonta kämmen lyöntiä. Wow, erittäin on. Jyrkästi pieneen kulmaan. No mistakes. Ei nimensä veronsi. Ei mistään ei vaan tuu virhettä. Siis upea lyönti. Monipuolinen piste. Pitkä ralli ja tasan 30. Taistelee Gonzales. Nyt Gonzales rohkeasti lähti, koitti saada painetta
aikaa lobin perään, mutta nyt Saarteinen käänsi kyllä hienosti sinne Jyrkäs taas tuonne kämmen kulmaan. Just sinne kämmen puolelle, mikä ehkä vähän hitaampi sit vielä virittää se blokki sieltä. Kyllä. No ei, sillanpää tulittaa pallo kovaa tuonne kulmaan. Kyllä. Mä en tiedä, onko siinä aina ihan se ajatus, että mihin se ottaa ensin tai muuta, mutta siis... Mut sitä on vaikea lukea, jos tulee suoraan sitä kulmaa kohti, niin tosi hieno. Kulma on kova. Se on aina toimiva. 1-5. Nyt valitettavasti on hieman loppun alkua minetti Gonzálezin kannalta toisaalta. Sillanpää Saarteinen marssimassa vakuuttavaa voittoon. Tämä olisi Sillanpää Saarteisen ensimmäinen FPT-voitto tänä vuonna, jos oikein muistan, koska Ella Sillanpää, Henrik Sillanpää, onnellinen perheen lisäys tapahtui tuossa alkuvuodesta. Ella Sillanpää oli jonkun aikaa pois pelikentiltä. Nyt ovat lähellä ensimmäistä tämän vuoden FPT-voittoa. Vielä 2 pistettä pitäisi saada. Joo, ja varsin nopeasti näyttäisi paluu tänne kisakentille todella nopeasti. Todella nopeasti. Joo, ja. Upea paluu. No niin, 0-40. 4 ottelupalloa. Sieltä vielä taistelee yksi kerrallaan. Saapa nähdä. González painaa liipasinta. Harvinainen. Palautusvirhe oli kyllä. Noita ei ole hirveästi tullut noita helppoja virheitä tässä nyt siis, kahteen erään. Joo, ei käsittämätön, miten vähän niitä on tullut. Ja näin. Hei, piste kerralla. Piste come on, kerralla. Come on, tulee. Golden point ja 4. ottelu ja turnauspallo Sillanpää Saarteiselle. Sillanpää ottaa vastaan. Anteeksi, Saarteinen. Okei. Okay. No näin, Se päättyy siihen. Sillanpää Saarteinen voittaa Cupra Finnish Padel Tour tämän vuoden 4. osakilpailun. Ja heidän ensimmäinen tänä vuonna, onnittelut. Joo. Ella Sillanpää, Saana Saarteinen. Ella Sillanpää on tehnyt mahtavan paluun perheenlisäyksen jälkeen pelikentille. Mahtavaa nähdä No Mistakes taas yhdessä kentällä. Siis, 2 vikaa erää No Mistakes. Joo, siis siinä on varmaan yhden käden sormella on laskettavissa koko sen erän virheet. Et otetaan heiltä pienet kommentit ja kysellään, mitä siinä oikein sit ensimmäisen erän jälkeen tapahtui. Ella Sillanpää, Saana Saarteinen. Sanoitte, että panostatte alkuun, se ei ehkä ollut ihan paras, mutta sen jälkeen 2 erää, 6-1, 6-1, no mistakes, aika virheetöntä peliä, tosi hienoa lobaamista. Miten itse, Saana, kommentoitte ottelua? Joo, siis meidän piti lähteä, niin kuin Ella sanoi, niin hyvin tähän matsiin. Samalla lailla kävi tosi huono alku niin kuin viimeksi. Sitten me vaihdettiin taas vähän, niin kuin koitettiin saada itse enemmän niin kuin laatua, lyöntiin parempaa lobia, vähemmän virheitä, niin sitten se taas niin saatiin hidastettua vähän ehkä peliä ja kääntyi meille. Teidän ensimmäinen FPT-voitto tänä vuonna, pitääkö paikkansa? Joo, kyllä. Kyllä, onneksi olkoon. Mahtava juttu. Hieno paluu perheen lisäksi jälkeen Ella Sillanpää, onneksi olkoon. 2,5 viikkoa, teillä on edes aikamoinen juttu. Pääsette World Padel Tour -pääsarjaa pelaamaan suomalaisen Tampereella vielä kotiyleisö edessä. Kylmät väreet nousee, siitä tulee varmasti upea tapahtuma, tullaan kaikki teitä kannustaa. Miten meinaatte käyttää tämän 2,5 viikkoa nyt ennen turnaustella? Kyllä nyt reenataan kovasti ja koitetaan saada paljon reenitunteja alle ja sitä kautta sitten hyvä pelifiilis sinne kisoihin. Jep. Saana, haluatteko lähettää jotain terveisiä vielä katsojille? Katsojille kiitos, kun olitte paikalla ja pelatkaa padelia. Pelatkaa padelia, tulkaa katsoa World Padel Tour, eikö niin? Ilman muuta sinne katsomaan. Kyllä. Ja paljon suomalaisia mukana. Kyllä, onneksi olkoon, teillä on vielä palkintojen jako eessä. Joo.
Kiitos. Ja onneksi olkoon munkin puolesta huikea matsi. Kiitos. Näin onnelliset Saana Saarteinen ja Ella Sillanpää. Ei, voi... ei tullut hyvä alku, mutta sitten tulikin sitäkin parempi. Tuli ja sitten sit oli se, mitä he osaa parhaiten. Eli hyvin virheetöntä peliä. Rauhoittivat myös ehkä tempoa pikkasen. Eli joo, varmaan tarkoittaa myös sitä, että nosti enemmän ja laadukkaasti. Joo. Että täysin ansaittu voittonumerot ei sinällään valehtele. Että vaikka tiukkoi palloi, pitkiä palloi, niin kyllä joo, se vaan useammin se virhe sitten tuli. Minetti. Joo, ja sitten varmaan just ja puolustuspäässä olivat sitten enemmän siinä kontrollissa. Ja Sillanpää varmaan siinä tatsikin vähän siihen, että nosti sen puolivolleen lobin sinne, niin mitä pidemmällä mentiin, niin sitä paremmaksi siihen kehittyy. Kyllä. Ja Sillanpää myöskin toi Vibora on vaarallinen. Että hän pystyy lyömään sitä A-ruutua ja myöskin B-ruutua löi hyviä. Kuten puhuttiin tuossa matsin aikana, että silloin kun se tulee sinne häkkiin, niin se on haastava pallo puolustaa. Joo. Ja sitten siinä on kuitenkin sen verran taas vauhtia. Ja näistä lyönneistä niin en muista, että olisi tullut kauhean monta ylälyöntivirhettä. Eli se on vielä siis, että on se luottamus ja uskaltaa lyödä. Niin. Kyllä. Oli kiva nähdä naiset taas kehis. Oli todella, todella mukavaa. Ja tällä kertaa nuoruus ei vielä riittänyt kokemusta, vastaan. Vaikka eka erä oli heiltä erinomaista peliä, mutta ehkä se aika tulee vielä. Täällä on naisten palkintojen jako vielä alkamassa. Varmaan ihan kohta, varmaan kuvaa siirtyy sinne myöskin, mutta me voidaan Joni kyllä vetää tätä päivää yhteen. Pakko sanoa itselle nyt tämän vuoden eka olla täällä sunkaan ja myöskin aistia tunnelmaa ja välittää sitten teille kotikatsomoon, niin oli suuri nautinto ja toivottavasti myös teille kaikille sunnuntaipäivä suju rattosasti. Eka siinä mun puolesta kanssa isot kiitokset ja aina voi laittaa risuja reusui joko sinne Finis Padeltouri Instagramiin tai mun omaan Instagramiin tai jos nyt näkee halleilla ja mä toivotan, että olisitte kaikki tosi tervetulleita sinne VPT-tapahtumaan ja tuutte katsoa maailman parasta padelia paikan päälle. Tää siis kaikki tos ihan tuota pikaa, reilu pari viikkoa. Kyllä. Ja hei, Kupra Finis Padel Tour jatkuu sitten lokakuussa. Padel House Espoo, meikäläisen kotikonnuilla. Meitkö pelaa? No katsotaan, jos B-sarja on silleen, että kerkee mennä silleen, että kerkee tänne studioon myöskin, niin ehdottomasti. Siellä on palkintojen jaot käynnissä. Eli tosiaan Padel House, Kupra Finis Padel Tour, osakilpailun numero 5. Joulukuun alussa Turkkuseen. Sä nautit siitä. Tietysti mennään Turkuun sitten täysin uudelle upealle klubille. Siellä on sitten Masters-tapahtuma, johon pääsee sitten Serttiina ranking-pisteiden mukaan 8 parasta mies- ja naisparia. Meillä oli tänään mahtava turnaus kansainvälistä. Siinä näette 16-vuotias Carla Fernandez Gonzalez. Ilo, hymyä löytyy, vaikka takkiin tuli. Se on pääasia. Se on padelissa tärkeintä. Ja sieltä vielä pronssille Annika Sillanpää, Ninni Hietaniemi. Onnittelut kaikille palkittaville. Kiitos Padel Tampere, kiitos pelaajat, kiitos Joni. Oli ilo olla sun kanssa täällä jakaa tää päivä. Muistakaa pelata padeliin ja ostakaa liput World Padel Tour -osakilpailuun. Me kuitataan täältä. Kiitos kaikille. Studio kiittää. Kiitos Mikko. Morjes. The first 7 seconds. 7 seconds to know if you love it or you hate it. 7 seconds of impulse, of prejudice. 7 freaking irrational seconds. I don't want to try to convince you. 7 seconds is enough. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cupra Formentor e-hybrid.